Tää on tää Kemin. Siis joulupukin apulainen niihin. Joo, tuleeko sitä videokuvaa? Kyllä. No heipä hei, tervetuloa. Joulupukin satamakontto, niin käydäänkö perjantaille? Kyllä, me tulla juomaan kahvia. Joo, kyllä ja matka muistoja näin päiväsaikaan. Tervetuloa joulupukin satamakontto. Joo, semmoisen paikan. Kyllä, näin. Onko tää Suomessa? Suomessa ja Meri-Lapissa. Kyllä, Meri-Lapissa ja tarkemmin sanottuna Kemissä. Kemin sisäsatamassa on tämmöinen aika pitkä punainen aittarakennus tuolta ulkoa päin katsottuna. Joo, minua kiinnostaa enemmän niin kuin tämä tontun tarina. Ai, minun tarina vai? Niin, ja miksi sinä nyt olet tässä sitten? No. Sinähän sanoit pääasiassa, että joulupukki on nyt jossakin muualla. Ja... No kyllähän, sitä häkyy tonttuolla, merimiestonttu ehdottomasti, olla satamakonttorissa pitämässä paikoista vähän konttori, kun ehkä tiedättekin, niin joulupukin pääkonttori on tuolla Rovaniemellä Napapiirin suunnan. Joo, mistä sinä täältä? Konttori, no tässä sitä nyt on konttori välillä, että joulupukin istuu, mutta varovasti tuolla ja pitää huolta mennessä, niin säilyy joulupukille. No joo, tosiaan tälleen konttorille, jos joskus käyttää, niin täällä ollaan aina sesonkien mukaisesti avoinna kahvilana. Ja myöskin tilausruokailut onnistuu. Oh, niin, ja tietenkin tonttujen merimieskoulut ja pullopostin lähettäminen ja tonttujen piparikoulut ja moneen muista meidän tällä satamakonttorilla mahdollista. Hihoi!